Kyllä sitä mansikkia puhdistaa. No niin, teillähän siellä nyt ryntäille ei mennä nyt aamulypsille mennä rauhassa. No 6:10 lähdetään aamulypsille, niin. Kello kuule kilkattamaan, jo kuule lähtee. Hyvä. Pistähän musiikkia, että me saadaan tanssia. No tuleehan se, kuule. Innostu, kuule, mä pidän selfiehetään se on, se selfie-homma. Se on kuule in ja pop. Hei, sinullekin, kuule kun tässä on hyvät palkinnot on Tiiosta. Eihän siellä mitään tulia. Otahan kuvaa kuule siitä läjäytä, kuule me. Lypsykö siitä? Hei! Hilma, sehän sujuu hyvin! Ja tässä on tämmönen vitsa, jolla voi vähän ajaa noita lehmiä. Tjele! Aamulypsy! No niinhän se on! Toivottavasti se voisi toimia. Mutta totta kai, ei levitä säkin sanaa. Joo, pistetään. Mä oon laittanut. Lehmät menee eturiviin. Lehmät eturiviin. Näinhän me lypsettää, no niin. Tuuhan siekin lypsämään, Tulee jos kerran elämässä, nyt pääset kokeilemaan, tuleehan sie nyt tänne näin. Hei kaveri! Tästähän me laitetaan lypsyhoivi sinulle päähän ja nythän sie kuule mansikki siihen kunnolla ja rupiahan sie kuule. Mie anna tahtia tässä kuule. Anna mie anna tahtia ja tuokin haluaa jotain siinä kuule. Tässähän tuo lähetään, otatahan se rennomaan asento ja annahan sie mennä kuule. Kuunteliko ne lehmät sitä? No kuuntele, niin oma ääni on siellä navetassa. No mikäs sen nimi olikaan sen ohjelman? No se on se aamulypsy. No mihinkäs aikaan se aamulypsy tulee sieltä? No se tulee sieltä Radio Suomi-popilta. Mitä mainoksia? Radio Suomi-popin aamulypsy. Joo. Ensin noita niin kuvataan, kun ne suosittuja tuohon. Poika, siekin aamulla, kuule se on tosi hyvä kuulta heti, kun ne heräät. Lehmät! Noin! Tjele! Kurikki! Ruistasi! Radio Suomi Popilla mañana a las 6. A las 6 de la mañana. Aamulypsy! Mitä? Nythän me pistetään tanssiksi, kun se on aamulypsy aika. Löytyykö se sieltä? Kuva tulee tuolta. La. Ruit. Lypsyjengi.
tempaus tästä. Tää on tämmönen tempaus tää nyt. Kuule! Kukahan se on? Kuule! Mehän otetaan tämän kanssa kuvia! No niin. Ajattelin, mä tuun nyt morjestamaan teitä, kun ollaan vähän niinku samalla asialla. No minun pikkasen, tiedättekö kuka tämä on? Tämä on Jaajo! Minä olen kuule kuunnellut sieltä kuule aamuisin aika paljonkin. Minäpä huisken nää perskärpäset tätä pois. Niitä on siellä. Kuule, Roitse, kuule, tulehan siellä. Pistetäänkö? Meillä aloitetaan tanssi. Tanssit pysty lehmät. Mukaan. Kyllähän vaan, täällä Lehmät! Tulkas tänne! Hilma, istu polvelle, niin lypsät siinä. Siihen ja kantturat sieltä tulee sinne eteen. Kyllähän vielä. Mansikki ensimmäisenä. Huiskitaan sieltä pois kärpäset. No niin. Roit. Joo. Ja joo. Saatiin kuule semmonen potku tähän hommaan. Aamulypsy. 6–10. Otahan sekin kuule, jaksat herätä paremmin, kun katsot aamulypsyä ja kuuntelet. Noniin, tässä on sitten noin semmonen 250 kappaletta lehmiä, jotka saapuivat sitten 2 päivää myöhässä. Näinhän se sitten joskus aina sattuu. Juu, tässä olisi tällainen ammuva lehmä, missä on sitten on tämmöiset kivat on kuulkaa LED-silmät, että sitten näkee pimeessäkin. Ja nythän me laitetaan tähän parit kaverit ja näin kuvainnollisesti. Tässä voisi olla vaikka Jaajo, the mestari, ja sitten tässä voisi olla Anni Hentontenttu, ja sitten vaikka toi ihana, noin, annetaan sille vielä pusu, niin se on sitten toi Perälän Juha-Petteri. No Petteri oli kyllä mun keksimä. Ja sitten viimeiseksi, mutta ei huonommaksi, niin laitetaan toi Maltan kuningas sitten, toi Vuorinen tonne vielä. Niin, että tämmösiä jos sitten löytyisi, että saahan näistä sitten tietysti tehtyä vaikka tämmöisiä kivoja korvakoruja, kaulakoruja tai jotain muuta koruja ihan miten vaan. Mutta näille pitäisi nyt oikeastaan keksiä jotain tekemistä. Kai me nyt jotain keksitään.